HTP:llä ensimmäinen tämmöinen taktiksessa ja Lapovitsin kolmonen ilmaan. Ohi Hammondsin hyökkäyspäin levypallo. Thomasin levypallo ja Hammondsin levypallo, huono avaus ja siitä pääsee Horto heittää avoimen kolmosen. Pesenokialle ja mitään merkittävää palloliikettä ei saada. Nyt Lapovits ottaa sieltä lottoamisesta on. HTP teki helpon korin. Ja Mattilalle avoin 3 heitä. Runtaa ajon koriin. Kallesalle ja 6 pistettä ensimmäiseen kymppiin. HTP:tä loistava juttu. Ei taisi olla kolmannen hyökkäyspäin levypalloa Lapovitsia vastaan. Ja se ei ollutkaan mieluinen moka, mutta peliin kuuluu. Horton vastaa Hammonds. Ja Simsia ja Skaamo puolustaa Hortonia. Ja Sims lähtee sinne hyökkään Dolenkia vastaan. Pieny epämukavuus alueelle kotijoukkueen, niin ei ole löytynyt sitten oikein muita vaihtoehtoja. Jakso puolustaa loppuun asti. Mainio syöttö Kaunsilta ja tällä kertaa nyt kolmonen, vaikka hyvä heittäjä onkin. 7 sekuntia aikaa, nyt lähtee varmasti heitto ja Pounce pistää kolmosen, Pouncea viedään. Määrä ylittää kotijoukkueen. Hyvin Pouncea ilmeisesti. Ja pallokorin Kaunsilille virhe. Laatuheitto KTP-joukkueelle, mutta Josephin kolmonen. Ja ensimmäinen kori Nokialla on tosi asia. Lapovits. Kolmonen koriin. Tällä kertaa Kallio oli taistelemassa. KTP taistelee huomattavasti enemmän. Eli keskenään Skaamo ja Alanen ja pallo KTP:lle, joka päättyy Laatuen kyllä. Joo. Skaamolle kolmonen. Kaunsil. Aivan loistava syöttö. Ja niin, vain sille totutusti yksi vastaan, yksi dolenkia vastaan, syöttää tällä kertaa ulos uudelleen. Nyt tullaan varmaan jo heittoon, kyllä, ja pallo koriin. Ja hyökkää Mään Council. Ja ajaa loppuun asti. Coast to coast. Pounce, 8 sekkaa, nähdään 1-1, Aapeli Alasta vastaan. Ja huolella koriin. Pounce hyökkäys toisessa päässä. Tarkoittaa toiseen päähän ja samanlainen 50-50 hyvää matchupia vastaan. Pohja tyhjennetään kokonaan ja Sims heittää tällä kertaa kolmosen ja vie 10 pinnaa Kotkan. Samassa KTP:lle hyökkäyksiä, todennäköisesti siitä tekee sitten korin. Tämmöisiä ja kuten arvelin, että 20 pinnaa. Sims oli pois kentältä, niin. Pesenokia sai 7 sekuntia aikaa. Lapovitsia vastaan lähdetään hyökkään ja mainio suoritus. 6-6, 7-6. Pieni sauma kotio.